jatketaan se loistavaa perjantai-iltaa. Hockey Night perjantai-iltaa myöskin selostamosta. Viimeistä kertaa tällä kaudella Lukko ja Kärpät vastakkain. Voitot Lukolle 2-1. Sopimusmiehiä. Ja Kolumbuksessa myöskin urallaan 33 NHL-ottelua vyöllä on, mutta viime kausi oli kokonaan AHL:ssä. Ja siellä on Clara maalilla säpinää. Grannila. Mennään siis tasavajallaan ja Grannila hakee selkää laitaan kiinni. Ikään Benjamin Pietilällä vasta 18 vuotta ja on pieni kokoinen, 170 senttinen nuori hyökkääjä. Paaso Kivistön laukaus, blokista irti sitten on Marko Anttila tilanteessa, mutta ei onnistu sivaltamaan tästä viivan tuntumassa ja Kärpät tulee uudestaan alueelle. Gardiner, Björk. 25 sekuntia Akademian ylivoimaa jäljellä. Björk tekee tilapelaa! Ortio ryöstä! Iso ryöstö, mutta ei auta! Michal Kovacic on viimeisenä paikalla ja nauraa leveästi matkalla pankkiin. Kärpät johtaa 1-0. Michal Kovacic. Ja se oli Björkiltä nyt, että jos siinä tunaroi yhden kerran viivas, nyt oli hyvä peli, että toi Lukkoa pelasta Gardineria suoraan sen Lukkaa pois, niin kuin kuuluu pelatakin. Mutta Björk otti tyhjän tilan. Sieltä maali edessä näki lavan vapaana, siihen kova tommonen syöttölaukaus. Minuutti erää jäljellä, Pokka kääntää vielä siinä viivan pinnassa, mutta keskialueen puolelle ja Grannila iskee, hyvin puolustaa Janhonen. Hodorenko laukoo tämän ottelun tasoihin. Siihen saa vähän Damien Clara varustetta väliin, mutta ei auta. Patrick Hodorenko 1-1. Kyllä, että siinä on Pokka viivassa, ei saa kiekkoa ihan, että sitten katsotaan hidastus vielä, mitä siinä laidan vieressä käy. Mutta joka tapauksessa Lukko pääsee riistämään 2-1 röyhkeä itsekin ratkaisu Hodorenkolta, mutta Hodorenko ottelun maalintekijät ja Pontus Westerholm. Siitä maalin taustalta nyt on terävä liike, Paaso menee aivan kaaville. Takatolpille Patrick Westerholm ei onnistu, Damien Clara hoitaa tämän. Hyvin Clara hoiti sen, että nyt on syöttö tuli hyvin sieltä läpi, mutta se oli sen verran hidas syöttö ja Clara ehti hyvin siihen väliin ja eteen. Siinä Patrick Westerholm. Hyvin velipoika Pontus sinne heittää, mutta tulee se vähän niin hitaasti, tulee hitaasti ja tuo etäisyys on, että siinä oli liian kaukana nyt. Oliko toinen Westerholm? Kyllä niin täydellisesti Clara pääsee siitä potkaisemaan tolpasta toiselle puolelle ja kun tuolla massalla koolasi ottelun varsinaisesta peliajasta ja Lukko tulee ylivoimalla Grannila. Painaa sen hyökkäysalueelle, lähtee rytmitään ylivoimaan 15 sekuntia. Viitasalo laukaus! On maaginen laukaus! Nuutti Viitasalo! Ja viimeisellä minuutilla ylivoimalla Lukko 2-1. On tyylikäs laukaus, tyylikäs syöttö, mutta nyt tässä tuli ehkä se, mitä se ykkösyli voi ei tehnyt. Ykkösyli puski tuonne maalin lähelle, yritti sieltä. Voisi mun mielestä käyttää viivaa tuota painoton puolta tai viivaa kautta painoton puolelle. Nyt Grannilalta hyvä syöttö sinne. Siellä on se tila, siitä heti askel sisään ja ihan loistava laukaus. 25-vuotias Raision poika, ensimmäinen kausi Raumalla. Se oli hyvä laukaus, mutta nyt oli ihan jäätävä laukaus. Anttila olisi voinut pelaa vähän ylempänä, ettei tuota syöttö olisi tullut aika pienestä kulmasta.